Kaikki elämä maapallolla edellyttää vettä. Vesi on välttämätöntä elämälle ja käyttämämme veden laatu vaikuttaa suoraan terveyteen. Veden käsittelyn ja jakelun osalta talousveden turvallisuus on vesilaitoksen vastuulla, mutta kiinteistön vesijärjestelmien turvallisuus ja vastuu veden laadun säilymisestä on kiinteistön omistajan vastuulla. Kiinteistö vastaa tonttijohtojen rakentamisesta ja kunnossapidosta sekä niistä aiheutuvista kustannuksista liittämiskohtaan asti. Tonttijohtojen käytännön elinkaari on yleensä noin 30-40 vuotta, jonka jälkeen tonttijohdot laitteineen on uusittava. Omasta mielestäni on kaksi kriittisen tärkeää asiaa, ja se on hygieenisyys sekä työn laatu. Ja täällä nyt esimerkiksi hygienisyydestä, jos puhutaan, niin pitää huomioida asioita, kuten semmoinen, että materiaalit täytyy olla talousvesikäyttöön hyväksyttyjä materiaaleja. Ja tilaajan pitää ymmärtää nämä hygieniavaatimukset. Eli pitää ymmärtää se, että tässä on tekemässä hygienistä talousvesityötä ja siihen keskitytään ja se urakka kilpailutetaan esimerkiksi vesihuoltourakkana eikä maarakennusurakkana. Tällainen hyvä käytännön esimerkki voisi olla semmoinen, että mitä pitää huomioida hygienisyydestä, niin hyvin yksinkertainen asia on se, että kaikki vesijohtotuotteet on tulpattuna alusta asti. Eli kun ne tulee työmaalle, kun niitä asennetaan, ne tulpat on koko ajan siihen asennushetkeen asti. Et sitten kun asennetaan osia, niin sitten poistetaan nämä suojatulpat niin, että se on mahdollisimman hygieninen. Koska putket ja osat valmistetaan tehtaalla sillä tavalla, että ne täyttää talousveden laatuvaatimukset, eli ne on hygienisiä ne tuotteet silloin, kun ne lähtee sieltä tehtaalta. Ja niissä on tulpat olemassa. Lähtökohtaisesti siis, kun puhutaan oikeista tuotteista, niin niissä tulpat on. Mutta sitten jos on vääriä tuotteita, niin ne puuttuu ne suojatulpat. Ja se on ensimmäinen hyvä vinkki siitä, että nyt on jotain väärää tapahtumassa. Eli tuotteet ei ole sellaisia kuin pitäisi olla, tai menetelmät ei ole sellaisia kuin pitäisi olla. Yksi semmoinen hyvä yksityiskohta ehkä myöskin on se, että nämä saattolämmitykset. Nämä on semmoinen asia, mistä nyt on paljon viime aikoina ollut puhetta. Ja meillä esimerkiksi on linjattu niin, että lähtökohtaisesti saattolämmityskaapelit saa asentaa vain ja ainoastaan putken päälle. Niitä ei saa asentaa putken sisään. Ja tässä on esimerkiksi kyse oikeastaan siitä hygienisestä riskistä. Eli voidaan oikeastaan ajatella se niinkin se asia, että vesijohdossa ei saisi olla yhtään mitään ylimääräistä. Silloin kun vesijohdossa ei ole mitään muuta kuin se virtaava puhdas talousvesi, niin kaikki on kunnossa. Sitten jos siellä on esimerkiksi lämmityskaapeli, mikä välillä lämpeää, jäähtyy, siinä on potentiaalinen kasvualusta mikrobeille. Miksi se laitetaan sinne sisään, kun se voidaan laittaa putken päällekin silloin rakennusvaiheessa? Lähtökohtaisesti tämä on kiinteistön vastuulla, mutta tässä on pieniä eroja ja nämä erot sitten löytyy tästä kiinteistön omistajan ja vesihuoltolaitoksen välisistä sopimuksista. Eli on pieniä eroja Suomessa, jossa esimerkiksi laitos vastaa talon seinään asti, mutta hyvin pitkälti on voimassa tämä vallitseva käytäntö, että se on liitoskohdasta kadulta. Tämä tonttijohton kunnossapitovastuu ja omistajuus kuuluu täysin kiinteistölle. Talousvedessä ei saa olla bakteereita, viruksia, loisia eikä kemikaaleja sellaisia määriä, että niistä voisi aiheutua vaaraa ihmisen terveydelle. No, vesilaitosten tuottamassa vedessä on aina vähän mikrobeja. Ja steriiliksihän me ei sitä voida niin kuin valmistaa. Ja talousveden laatu voi vaarantaa monella lailla, esimerkiksi putkirikon seurauksena tai toimintahäiriön vuoksi vesilaitokselta. Sen saastuneen veden tunnistaminen voi joskus olla tosi vaikeaa. Ne mikrobit ei välttämättä näy samentumisen seurauksena tai tälleen. Vesilaitokseen liitettyjen kiinteistöjen vesijärjestelmien tulee olla turvallisia, koska vedenlaadun heikkeneminen kiinteistöjen vesijärjestelmissä voi aiheuttaa terveyshaittoja yksittäin monille tai jopa epidemioita. Talousvedestä peräisin oleva tautien riski on suurin vauvoilla ja pienillä lapsilla sekä vanhuksilla. Terveyshaitat tietysti riippuu siitä, millaisesta mikrobista tai muusta saastumisesta on kyse.
Ja esimerkiksi jos meillä pääsee jotain ulosteperäisiä mikrobeja talousveteen, ihmiset sitä juo, niin tulee tämmöisiä suolistoperäisiä vaivoja. Sitten jos altistuu esimerkiksi pseudomonakselle jonkun uimaveden välityksellä, niin tulee iho-oireita. Ja sitten jos altistuu legionellabakteereille, niin voi tulla keuhkokuumeita tai lievempiä hengitystieoireita. Talousvedelle on asetettu yleiset määräykset laatuvaatimuksista sekä tarvittavista tutkimuksista. Talousvesiasetushan Suomessa määrittelee hyvin pitkälle talousveden laadun ja sen seurannan. Ja tämä talousvesiasetushan on yhteneväinen EU-direktiivin kanssa ja sitä pyritään noudattaa. Koko maan tasolla ohjeita antaa sitten Valvira ja kunnissa sitten toimii terveydenvalvontayksiköt. Jos talousvesi ei täytä sille asetettuja laatuvaatimuksia ja vedestä voi aiheutua haittaa terveydelle, on kiinteistön omistajan selvitettävä, mistä veden laadun häiriö voi johtua. Varmaan ensisijainen yhteydenottokohde on kunnan ympäristöterveysviranomaiset, jotka valvoo veden laatua, talousveden laatua kunnissa. Talousveden saastumisen aiheuttajia ovat erilaiset mikrobit ja kemikaalit. Kiinteistö- ja vesijärjestelmän asianmukaisella riskien hallinnalla voidaan varmistaa turvallinen talousvesi kaikissa tilanteissa. Veden seisominen verkostossa heikentää veden laatua. Lisäksi seisova vesi voi heikentää materiaalien kestävyyttä ja aiheuttaa samalla myös vuotovahinkoja. Veden epäsäännöllinen käyttö tarkoittaa veden seisomista kiinteistön vesilaitteistoista. Ja seisova vesi voi aiheuttaa kylmän veden lämpenemistä ja lämpimän veden viilenemistä sillä tavalla, että sinne tulee otolliset olosuhteet mikrobien lisääntymiselle. Ja silloin vaarana voi olla esimerkiksi suihkuvedestä hengitysteitse elimistöön kulkeutuvan legionellan aiheuttamat sairaudet. Ja sitten, eli kylmä vesi pitäisi aina muistaa juoksuttaa kylmäksi, etenkin ennen ottamista juotavaksi tai ruoanlaittoon. Ja lämmin myöskin lämpimäksi niin, että ne legionellat ei siellä lisäänny. Ja seisova vesi voi lisätä myös materiaalien korroosioriskiä ja siten edesauttaa vuotovahinkojen syntymistä. Talousveden lämpötilan nousu lisää mikrobikasvua ja liuanneiden aineiden todennäköisyyttä. Siksi on tärkeää juoksuttaa vesi kylmäksi aina ennen käyttöä juomiseen tai ruoan laittoon. Kohonnut kylmän veden lämpötila voi aiheuttaa sen, että mikrobit kasvaa siinä tosi paljon, tosi nopeasti. Ja Suomen rakentamismääräyskokoelmassa suositellaan, että kylmän talousveden lämpötila ei nousisi yli 20 asteen. Lämminvesivaraja tai lämmön siirin lämmittää kiinteistön lämpimän veden. Veden lämpötilan tulee olla vähintään 55 astetta, mutta enintään 65. Veden lämpötilan voi tarkistaa juoksuttamalla vettä hanasta ja mitata lämpötilan esimerkiksi paistomittarilla. Lämpimän käyttöveden järjestelmässä kiertojohdolla vaikutetaan siten, että saadaan nopeammin lämmintä käyttövettä kuluttajalle. Suomen rakentamismääräyskokoelmassa määrätään, että lämpimän käyttöveden lämpötila tulisi olla uusissa ja korjatuissakin kiinteistöissä vähintään se 55 astetta lyhyen odotusajan kuluessa. Odotusajalla sanotaan siinä rakentamismääräyskokoelmassa 10–30 sekuntia. Siinä ajassa pitäisi olla vähintään 55 asteista vettä. Legionellat ovat ihmisen terveydelle vaarallisia luonnonbakteereja, joita on pieniä määriä talousvedessäkin. Viimeisimmän ison kartoitustutkimuksen mukaan joka 3. suuressa kerrostalo kokoluokan kiinteistössä ja sitten tämmöisissä teollisissa prosesseissa, esimerkiksi jäähdytysjärjestelmissä, legionella voi olla jopa puolessa. Ne on
hyviä kasvupaikkoja Legionella-bakteereille. Suomessa havaitaan vuosittain 5-30 Legionella aiheuttamaa tämmöistä vakavampaa keuhkokuumetta, mutta se on voimakkaasti alidiagnosoitu tauti, että todellisten sairastumisten määrä on huomattavasti tätä suurempi. Vesijärjestelmässä veden lämpötila on tärkeä Legionella-bakteerien kasvuun vaikuttaja. Legionellat pystyvät lisääntymään, kun lämpötila on 20 ja 45 asteen välillä. Parhain kasvulämpötila-alue Legionellalle on 30 ja 37 asteen välillä bakteerikannan mukaan vaihdellen. Legionelloja on havaittu vesinäytteistä, joiden lämpötilat ovat olleet 6 ja 66 asteen välillä, mutta Legionella-solujen vaurioituminen alkaa jo, kun lämpötila on tasaisesti pitkään yli 46 astetta. Legionellojen pitoisuuksien kasvun torjunnan vuoksi on tärkeää ylläpitää lämpimän veden lämpötila riittävän kuumana, eli 55 ja 65 asteen lämpötilassa, ja talousvesi alle 20 asteen lämpötilassa. Lämpimän veden lämpötilahan pitäisi olla just se 55, korkeintaan 65 astetta. Ja jos näihin lämpötiloihin ei päästä, niin sitten pitäisi korjata lämpimänvesijärjestelmää jollain lailla. Mikäli veden lämpötila ei nouse riittävän korkeaksi, on syytä tarkistaa varaajan termostaatin toimivuus. Tosiaan sen riittävän kuuman lämpimän käyttöveden saamiseksi kannattaa muistaa se, että se 55-asteinen lämpötila pitäisi olla vallitsevaa koko lämminvesijärjestelmässä, eli se kiertoon varaajasta tai siirtimestä lähtemään vesi pitäisi olla huomattavasti kuumempaa kuin se 55 astetta. Että joskus tarvitaan se 65 asteen lämpötila, että päästään riittävän kuumiin lämpötiloihin. Kiinteistön vesijärjestelmässä olevat piilovuodot voivat aiheuttaa kosteus- ja homevaurioita. Paljastaako vesimittarin luku mahdolliset piilovuodot? Ja aivan ehdottomasti kannattaa mittaria seurata. Eli esimerkiksi hyvä tapa olisi kerran kuukaudessa tai edes 2 kuukauden välein kirjata mittarilukemat muistiin ja seurata sitä kulutuksen muutoksia. Koska jos piilovuoto löytyy järjestelmistä, niin se alkaa näkymään tässä kulutuksessa. Esimerkiksi hyvänä käytännön esimerkkinä on laskettu, että jos sanotaan tämmöinen tulitikun halkaisijan kokoinen pikkuriikkinen vuoto jossain, se voi olla WC-pytyssä tai jossain hanassa. Siitä menee vuodessa vettä noin 8 000 euron edestä. Eli siis se vastaa tämmöistä, että sanotaan, että vessanpytty ei välttämättä ihan lorisemalla vuoda, mutta se vuotaa sen verran, että kun laittaa WC-paperin sinne takaseinään, niin se tarttuu aina kiinni, koska siellä se on märkä. Niin tämä vastaa tämmöistä tulitikun kokoista reikää. Eli se tarkoittaa käytännössä sitä, että koko kylpyhuoneen remontti voidaan tehdä vuodessa. Se on 8 tonnia, mikä menee rahaa siitä pienestä vuodosta. Mikäli kiinteistöissä on erityisiä vedenkäyttöjärjestelmiä, kuten poreamme, juomavesiautomaatti, pesukone tai vesijärjestelmään kiinnitetty ilman kostutin, on tärkeää noudattaa laitteen käyttöohjeita tarkasti sekä tarkistaa laitteet säännöllisesti. Asiantuntijoiden mukaan on syytä varmistaa, että laitteista ei pääse vesi virtaamaan takaisinpäin. No käytännössä ei pitäisi päästä, jos se on asianmukaisesti se järjestelmä rakennettu. Et teoriassa voi tapahtua näin, että siellä käyttövesiputkistossa veden paine laskee ja esimerkiksi astianpesukoneesta tai pyykinpesukoneesta pääsisi sitten sitä ylipaineesta vettä virtaamaan takaisin. Mutta niin kuin sanottu, se on estetty erinäköisillä yksisuuntaventtiileillä. Eli jos tämmöinen tilanne syntyy, niin putkiston varusteet estää, mikäli se on oikein rakennettu. Myös vanhat sekoittajat voivat päästää vettä virtaamaan kuumasta kylmään ja toisinpäin. Miten varmistetaan, että laitteista ei pääse virtaamaan vesi takaisinpäin? Eli näissä laitteissa, jotka ottaa vettä omaan toimintaansa käyttövesiputkistossa, niiden kytkennässä kaikissa on tämmöinen yksisuuntaventtiili. Puhutaan takaimusuojauksesta. Eli semmoinen venttiili, joka päästää veden virtaamaan ainoastaan toiseen suuntaan, eli putkesta laitteeseen päin.
Erillinen vedenkäyttöjärjestelmä ja kiinteistön vesijärjestelmä voidaan asentaa virheellisesti liian lähelle toisiaan. Mitä seurauksia voi se aiheuttaa ja millainen ilmaväli niiden välillä tulisi olla? Vesihuoltolaitokseen liitetyllä vesijohdolla vesilaitteistolla ei saa olla suoraa yhteyttä muusta vesilähteestä vetensä ottavaan vesilaitteistoon, jotta ne vedet eivät pääse sekaantumaan. Ja näiden eri vesilähteiden putkia ei siis saa yhdistää suoraan toisiinsa, vaan silloin täytyy käyttää sellaista säiliöratkaisua, jossa se vesilaitoksesta tulevan vesijohdon pään ja sitten sen ylivuodolla varustetun säiliön ylimmän vedenpinnan väli on vähintään 50 mm, niin kutsuttu ilmaväli, vähintään 50 mm pitää olla. Ja jos kuitenkin kiinteistössä on käytössä eri vesilähteitä, niin ne putket pitää ehdottomasti merkitä niin selvästi, että niitä ei vahingossakaan yhdistetä toisiinsa. Kiinteistön vesijärjestelmien laitteiden tulee olla talousvesikäyttöön soveltuvia ja laitteiden valmistajien tulee pystyä tämä osoittamaan. CE-merkintähän ei ole käytössä juomavesijärjestelmien tuotteille, mutta ympäristöministeriön tyyppihyväksynnällä voidaan osoittaa tärkeimpien tuotteiden, kuten vesijohtojen ja vesikalusteiden eli hanojen sekä venttiilien soveltuvuus talousvesijärjestelmiin. Mutta tyyppihyväksyntäasetuksia ei ole kaikille tuotteille, joten näiden muiden tuotteiden osalta niin joudumme sitten turvautumaan valmistajan tai maahantuojan antamiin tietoihin tuotteiden turvallisuudesta. Talousvesikäyttöön soveltumattomista tuotteista voi aiheutua terveydelle haitallisia aineita tai tuotteiden kestävyys voi olla riittämätön. Tuotteista voi irrota hajua tai makua aiheuttavia aineita. Kiinteistön vesilaitteet ovat pitkäikäisiä, mutta eivät ikuisia. Milloin kiinteistön vesijärjestelmiin on syytä tehdä korjaus-, muutos- ja huoltotöitä? Korjaustöitähän tehdään silloin, kun on korjattavaa, eli jos on toimintahäiriö, on selkeä vika, laite pitää korjata, vaihtaa. Muutostöitä tehdään silloin, jos tilan käyttäjien, kiinteistön omistajan näkövinkkelistä niiden tilojen käyttötarkoitus muuttuu. Ja tämä tietysti liittyy kiinteistön elinkaareen. Jos me ajatellaan, että rakennus on noin 50 vuotta pystyssä, niin siinä aikana tietysti sillä tilalla on useitakin käyttötarkoituksia. Ja ajan kuluessa kuluttajien laatuvaatimukset muuttuu, halutaan mukavampaa, halutaan enempi. Tällaisessa muutostilanteessa tehdään muutostöitä. Perustuu tarpeeseen tietysti ja tämmöiseen harkintaan, niitä ei sattumanvaraisesti tehdä. Huoltotyöt on sitten asia, jota pitäisi tehdä ilman muuta etukäteen laaditun huoltosuunnitelman, huolto-ohjelman puitteissa. Ja käytännössä nämä huoltotoimenpiteet käyttövesiverkostossa on enempi tai vähempi tämmöisiä tarkistustyyppisiä. Eli katsotaan, että toiminta on kunnossa, tarvittaessa tehdään pieniä asetusarvomuutostoimenpiteitä tai, mikä tärkeää, havaitaan ne viat siellä. Paras keino tietysti löytää semmoinen hyvä toimittaja tai palveluntarjoaja on se, että mahdollisuuksien mukaan hankkii tietoa kyseisen toimijan aikaisemmista kohteista. Puhutaan referensseistä tietysti. Viime kädessä, jos sellaista tietoa ei ole olemassa ja epäilys on, että mahtaakohan tämä homma toimia, niin vaikkapa kunnallinen rakennusvalvonta voisi olla hyvä paikka ottaa yhteyttä ja kysellä vähän heidän kokemuksiaan kyseisestä yrityksestä tai yrittäjästä. Valitettavasti meillä on Suomessa tilanne, että käytännössä kuka tahansa tällaiseen työhön voi ryhtyä. Eli niin kuin sanottu, meillä ei ole sinänsä mitään säännöstä, joka estäisi kenen tahansa näihin töihin ryhtymästä. Ainut asia tulee maankäyttörakennuslaista, eli silloin kun se toimenpidetyö, mihin ryhdytään, vaatii rakennusviranomaiselta selkeästi rakennusluvan. Sille työlle pitää nimetä tämmöinen KVV-työjohtaja, joka vastaa sitten sen asennustyön määräysten mukaisesta toteuttamisesta. Vesijärjestelmän tietoihin on syytä kirjata putkimateriaalit ja koot
tuotevalmistajat sekä asentamispäivä. Vesijärjestelmien huolto on oleellinen osa ihmisen terveydelle. Korjaus- ja muutostöiden jälkeen vesijärjestelmä tulee aina huuhdella. Käytännössä se tarkoittaa, että vettä juoksutetaan korjaus- ja muutoskohdan jälkeistä vesipisteistä vähintään 3 minuutin ajan tai niin kauan kunnes vesi on kylmää. Suihkulähteet on tyhjennettävä ja puhdistettava säännöllisesti. Ne on myös desinfioitava tarvittaessa. Pora- ja uima-altaiden vesi täytyy kloorata jo muutenkin veden ja ihmisten veteen jättämien mikrobien kasvun ja infektioiden estämiseksi. Myös pienempien yksiköiden, kuten Poreammeen ja sen putkiston desinfiointi kloorilla, olisi suositeltavaa tehdä joka käyttökerran jälkeen, jotta terveydelle haitallista mikrobikasvua ei pääsisi tapahtumaan. Veden laatuun ei yleensä siitä ei yleensä pitäisi huolta kantaa, koska Suomessa ollaan, niin tietysti kuluttajan pitää voida luottaa siihen, että kunnalliselta vesilaitokselta tuleva vesi on puhdasta, kaikin puolin käyttökelpoa. Haja-asutusalueella ja muuten tämmöisissä tapauksissa, missä on oma vedenottamo tai oma kaivo, niin sellaista tiettyä säännönmukaista tarkistusväliä ei sinänsä ole. Eli se on kiinteistöomistajan harkinnan mukaan. Ja jos sitä harkintaa on vaikea tehdä, niin tietysti kunnan terveysviranomaiset auttaa siinä. Eli heihin kannattaa totta kai olla yhteydessä. Kiinteistön viemärit on tarkoitettu jätevesille. Mitä viemäriin saa laittaa? No oikeastaan voisi sanoa näin, että viemäriin saa laittaa vain ainoastaan sitä itseään. Eli se mikä meistä tulee, niin sinne viemäriinhän se kuuluu. Mutta suoremmin sanottuna, niin siis käytännössä katsoen WC:n huuhteluvesiä ja WC-paperia, se kuuluu totta kai viemäriin. Kuten myöskin astian pyykinpesuvedet, ne kuuluu viemäriin. Sitten peseytymisessä ja siivouksessa käytetyt vedet kuuluu viemäriin. Eli ne on niinku semmoista ihan viemärikohtaista tavaraa. Mutta viemäri ei ole roskis. Eli mikään muu sitten ei sinne kuulu. Sinne ei kuulu topsipuikot eikä terveyssiteet eikä mitkään muutkaan. Hyvänä vinkkinä voisi sanoa, että kannattaa laittaa roskakori WC-tilaan. Niin, että sitten kun on tarvetta laittaa jotain jonnekin, niin se pytty ei ole se ainoa, mihin se voi laittaa, vaan sieltä löytyy roskis, mihin voi sitten sen roskan laittaa. Ja sitä kautta sitten hävittää sen oikealla tavalla. Mutta se, mikä sitten ei niin kuin missään tapauksessa kuulu viemäriin, niin on rasva. Ei missään olomuodossa. Eli rasvan lähtökohtaisesti rasvan pitäisi antaa jähmettyä ja sitten siirtää se biojäteastiaan tai sekajätteeseen, jos biojätettä ei löydy. Kiinteistön omistajalla on oltava selvitys kiinteistönsä vesijärjestelmästä sekä sitä koskeva käyttö- ja huolto-ohje. Talousveden turvallisuuteen vaikuttavat tekijät on tärkeää tiedostaa ja tunnistaa. Kiinteistön omistajien ja asukkaiden on tärkeää saada tietoa vesijärjestelmiin liittyvistä vaaroista ja riskien hallintakeinoista. Rakennusten vesijärjestelmiä suunnittelevilla ja niitä asentavilla sekä huoltavilla alan ammattilaisilla on tärkeää olla veden laadun hallintaan ja kontrollointiin liittyvää riittävää tietoa, koulutusta ja kokemusta. Kaikilla kiinteistöillä on oltava huoltokirja. Kiinteistön vesijärjestelmän turvallisuuden ja veden laadun varmistamiseksi on suunniteltu myös riskien tunnistuslomake. Huoltokirja on joko paperinen tai fyysinen tämmöinen käyttöliittymä, mihin omakotiasukas, omistaja voi kirjata kaikenlaisia käyttöön ja huoltamiseen ja korjaamiseen liittyviä toimenpiteitä. Huoltokirja myös muistuttaa ja neuvoo ja ohjaa ja opastaa tekemään tarkistuksia ja säännöllisesti huoltamaan sitä sun kotia. Riskien tunnistamislomake kiinteistöjen vesijärjestelmä on tällainen yksinkertainen checklista kuluttajalle, joko sille asukkaalle tai omistajalle. Tämmöinen lista, minkä avulla hän voi tarkistaa sitä omia vesijärjestelmiä, että ne toimii turvallisesti ja taas normaalin käytön mukaisesti. Se opastaa ja neuvoo tekemään säännönmukaisia tarkastuksia ja sitten ottamaan yhteyttä jopa ammattilaiseen, jos havaitaan puutteita ja ongelmia, mitä itse ei voida ratkaista.
Säännöllinen riskien kartoittaminen ja tunnistaminen on tärkeää kaikissa kiinteistöjen vesijärjestelmissä. Asukasomistaja voi valita 2 käyttöliittymän väliltä. Se voi olla tällainen paperinen dokumentti, mihin perinteisellä kynällä kirjataan säännönmukaiset tarkastukset tai tarkistetaan, miten useasti niitä tehdään. Tai sähköinen dokumentti, johon sitten tallennetaan havaintoja, katsotaan aikaisempia merkintöjä. Eli 2 käyttöliittymän väliltä, joko paperilla ja kynällä tai sähköisesti. Vesijohtoverkostoa pitkin saapuu vesilaitoksen toimittama puhdas talousvesi kiinteistöihin. Kiinteistön omistajan vastuu veden laadusta ja turvallisuudesta alkaa vesijohtoverkoston liittymiskohdasta, ei tästä mittarin kohdalta. Kiinteistön vesijärjestelmän riskien hallinta on tärkeää ja vesijärjestelmien kaikkien vesipisteiden olisi oltava säännöllisessä, mieluummin päivittäisessä käytössä.